Joo, on. Koki on vähän se, että mitä. Onks koko kauhean jano? Mä laitoisin vettä tonne. Poika. Poika. Yritettiin viime perjantaina viedä poikaa taas ulos, ei tuu mitään. Ai jaa. Ei se liiku mihinkään vai? Mun pitää ai. Voi. Vittu ne on kahjoja. Se on tommonen pienempi. Joo. Niin kuin tiedät, eihän se ole yhtään niin iso kuin Leevi ja Frankki. Ei. Kyllä se tosiaan vähän kasvaa, mutta kun se on nartukin, niin ei se tule niin iso. Kato, näytäs nyt.